Akko Suomelta, Marko Niemi, hei. Tässä meillä on A114 H4-malli, eli pikavaihteella oleva A-sarjalainen. Käydään hetken päästä kokeilemassa, minkälainen tämä on ajaa. Meillähän löytyy tästä A-sarjasta skuutterimallia. Pienimmät kaksi kappaletta, 84 ja 94 on 3-sylinterisiä. Sitten nämä isommat on 4-sylinterisiä. Ja tästä kahdesta keskimmäisestä, eli A104 ja 114 on saatavilla sitten tämä pikavaihdeversio. Tässä traktorissa on metalliväri, on lisää varustetta. Sitten on tuo G4S etukuormaaja, jossa on Selecto 3, kuorman vaimennin ja sitten tuo hydraulinen lukitus. Rengastuksena täällä on Mitaaksen 540 6538 ja edessä sitten 440 6528. Etulokasuojat siihen on myös otettu ja tuo sähköinen etukorma ja hallinta. Työvaloja on otettu lisää. Ja sitten tässä on 3 hydraulikkalohkoa, josta yhdellä on nyt sitten tuo virtauksen säärin siellä. Sitten on hydraulinen vetokoukku, joka käytellään nyt sitten tuolla yhdellä ruskealla lohkolla, ja sen pystyy tuolla vivulla nyt sitten valittamaan, että käytetäänkö tätä pikaliitintä vai sitten tuota vetokoukkua. Hytin jousitushan näihin on myös saatavilla. Tähän traktoriin sitä ei ole otettu, mutta se on tosiaan kans uusi lisävaruste nyt sitten näihin A4-iin. Käydäänpä sitten kokeilemassa, minkälainen se on ajaa. Ajaminenhan näillä nykytraktoreilla on sitten tosi helppoa. Tuolta vaan laitetaan virta päälle ja jos traktori vaatii hehkutusta, niin se hehkuttaa. Tuolla välähtää merkkivalo. Nyt lämmin keli ja traktorilla on vasta vähän ajettu, niin ei tarvinnut hehkuttaa. Suunnanvaihtaja on täällä aina, eli silloin kun tämä on suunnanvaihtaja tällä ala-asennossa, niin ollaan käsijarrulla. Tuosta se saadaan pois käsijarrulta. Sen jälkeen suunnanvaihto on eteen ja taaksepäin aina ilman kytkintä pystytään käyttöön. Ja vaihteistohan käytellään sitten näillä kahdella keinukatkaisijalla. Alemmalla vaakatasossa olevalla käytellään alueet A, B, C ja D. Ja sitten tällä toisella keinukatkaisella, missä on jäniksen kuva, käytellään pikavaihteet 4 kappaletta, eli tuosta plussasta isommalle ja miinuksesta pienemmälle. Sitten jos haluaa, niin täältä saa tämän vaihteesta pikavaihdeautomatiikan laitettua päälle. Symbolin vastainen reuna, kun painetaan alas, niin se on pois päältä. Sitten on 2 eri tasoa, millä se vaihtaa sitten pikavaihteita isommalle aina alueen sisällä. Eli tässä ensimmäisessä asennossa, kun tuo on, niin noin 1600 kierrosta moottorissa, niin se vaihtaa aina pikavaihdetta sitten suuremmalle. Ja sitten pystyy ohjelmoimaankin hyvin helposti liikkeelle lähtövaihteen, eli nyt esimerkiksi meillä on tuolla C1, jos se halutaan tuonne ohjelmoida, niin otetaan kytkin ensin pohjaan, suunnanvaihtaja eteen ja painetaan suunnanvaihtajalla olevaa nappia, niin se tallentuu sinne muistiin. Ja sitten jos taaksepäin haluttaisiin vaikkapa ottaa C2, valitaan vähän isompi pikavaihte, eli C2, painetaan noin lyhyt painallus tänne nappiin, niin nyt se lähtee eteenpäin aina C1 ja taaksepäin sitten C2. Ja tämän suunnanvaihtajan pehmeydenhän pystyy sitten myös ohjelmoimaan tuolta näytöstä aika lailla helposti. Ja samoin pikavaihteen kytkeytymisen pystyy sieltä ohjelmoimaan. Ja nyt sitten jos tuo ohjelmointi halutaan ottaa tuolta pois, niin painetaan kytkin pohjaan ja tuolta nappia semmonen vähän pidempi painallus, noin 2 sekuntia. Nyt se lähti sieltä pois. Suunnanvaihtaja taakse, otetaan sieltäkin ohjelmointi pois. Painetaan nappia noin 2 sekuntia, niin nyt sitä ohjelmointia ei ole siellä. Ja käydäänpä sitten, laitetaan tuolta valot päälle. Jos traktoriin on rastitettu niin sanotusti nuo yläajovalot lisävarustelistalta, niin ne löytyy tuolta. Laitetaanpa se ensin vaikka tuolla manuaalilla, eli nyt mä vaihdan itse nämä vaihteet tästä
Siinä ollaan D-alueella. Ja nyt sitten kun mä painan tästä pienemmälle alueelle, C-alueelle, se sopeuttaa pikavaihteen tehdyn nopeuteen sopivaksi. Ja pystytään pysähtymään ihan tästä tällä jarrulla ja lähtemään sitten taas liikkeelle jarru vapauttamatta. Nämähän menee sitten aika pienillä moottorikierroksilla. Sen 4.1, 4.2 on tuo nopeus näillä renkailla ja moottorissa on silloin vain noin 1850 kierrosta. 4.2 on nopeus ja 1850 on kierroksia moottorissa. Sitten jos esimerkiksi tulee mäkiin vastaan, vaaditaan traktorilta varuilta vähän lisää kierroksia tuonne moottoriin, niin C3 pääsee samaan nopeutta. Moottori ottaa sitten noin 2200 kierrosta. Ja näissähän on hyvin vääntäväksi kehuttu moottori kyllä näissä A4. Nyt mulla on D1 tuolla. Mä laitan tuosta pikavaiheautomatiikan päälle. Ja nyt kun nostetaan kierroksia tonne yli 1600, niin se vaihtaa meille suurempaa vaihdetta. Ja nyt meillä on sitten jo sillä D4 päällä. Ja jos vaihdetaan tuo automatiikka 2 tuolta, niin silloin sitä käytetään semmoisessa töissä, missä vaaditaan traktorilta vähän enemmän voimaa, niin silloin tuo pikavaihde vaihtuu vasta kun moottorissa on kierroksia yli 2000. Ja nyt kun hidastetaan, niin nostamalla ihan kaasupali ylös, niin se pienentää sitten tuota pikavaihdetta ja vaihdetaan itse tuosta alue tuolle C4 edelleenkin, jos pidetään tuo vaihde kaasupallin ylhäällä, niin traktori vaihtaa koko ajan pienemmällä. Tuo symbolin vastainen reuna kun painetaan alas, niin silloin pikavaihteet sitten pystytään taas käyttämään käsiä. Hydrauliikkapumpun tuottohan näissä on 98 litraa minuutissa. Etukuorma saadaan aktivoitua tästä painikkeesta, etumaisesta painikkeesta tässä kyynärnojassa. Sen jälkeen pystytään käyttelemään etukuormaa ja tällä joystickilla ja varsin mukavasti tämä koko se traktoriin liikkuu tuo etukuorma. Ja tässä traktorissa on nyt sitten otettu tuo hydraulinen kauhanlukituskin. Sitä käytetään niin, että painetaan tätä keskimmäistä painiketta toisella kädellä. Sitten painetaan joystickin ylempää nappia ja sivuttaisliikkeellä se aukaisee tuon lukon. Ja silloin kun lukko lukitaan, niin silloin riittää pelkästään tämä Selecto 3, eli joystickin ylemmän napin painaminen ja sitten sivuttaisliikkeen tekeminen, niin tuo sitten lukittuu tuo hydraulinen lukitus siellä. Ja vaimenihan tuossa on sitten myös, että sillä pystytään sitten, se parantaa tämän traktorin tielajo-ominaisuuksia aika paljon. Se on ikään kuin se on semmoinen jousitus tuolle etukuormaajan nostosylittereissä paine ja akku, jonka avulla se tasaa huomattavasti tämä traktorin kyytiä tuolla maantiellä ja pellolla. Ja ei muuta kuin räätälöimään oman myyjän kanssa mieluisilla varusteilla A4 tai sitten toki meillä löytyy näitä valmiitakin esittelytraktoreita, mutta jos ei näistä löydy mieluisilla varusteilla olevaa, niin oma myyjän yhteyttä, niin saatte tietää hinnan ihan teille oikeilla varusteilla. Ja muistakahan tilata sitten meidän YouTube-kanava, niin saatte aina ilmoituksen kun tulee uusia videoita.